avoid being discovered. Don't kill anyone. Mä peilaan tääkö 50 kertaa. Jep. Toi näkee ihan vitu kauan sitä vitu silmäiliä. Silmämies. Silmin näkijä. Vittu ei saa tappaa ketään. Mä en vittu taas kautta niit vitu knockout skillei. Tässä oli joku semmonen nokkaava Shadow Beast. Joka silleen vaan menee silleen kun vaan pyörittää niit. Ja... Minne meidän pitää mennä? Missä vittu tää nobu on? Se on tuolla ylhää. Me ollaan ihan vitu alhaa kertonkaan. Oho. Olisiko pitänyt sit... niin. Sale pitää sit heti tulla takas tänne. Niin et se riittää, et yks menee tänne ylös ja sit... Tää vittu. Hyvä, melkein kohta. Me tullaan ihan perässä. Te vaan lähette vetää tässä jonnekin, vaan te katsotte mihin pitää mennä. Ei mun näy, minne vittu pitää mennä. Miksei? Oikeesti ei näy tarkoitteen. Teekö te, se on se semmonen valkoinen sumu, mikä näkyy, kun te pidätte? Mulla näkyy valkoinen sumu ihan vitun monessa paikkaa. Toi tuhnu. Ei mun näe mitä. Tuolla ylhäällä toi valkoinen sumu. Mä näen jonkun sumun täällä, mä menen tänne. Tuolla on joku sumu, joo. Tuo iso korkea talo. Joo. Mä vähän kiertoreittiin sinne. Sinne vankikatlassa. Hyvä tämmönen. Ai saatana. Fuck, toi melkein näki mun pillu. Hyi. Mitä vittua? Ok. Oot säkin nähnyt sen, kun sä tiedät, et se on. Voi vittu, toi oli tois vitu maassa, saatana. Fuck, pillu. Pillu! Tuo. Kauhea. Niin tonne pääsee, tonne ylös ei pääse tästä kohtaa. Hyvä kun naapuri on siltä, mitä vittua siellä huutaa. Oshimideno. Mitä tarkoitat? Just the wind. Ja nyt se windi. Oh god, miten tonne pääsee? Oh, ei. Vittu. Mä olin 2 millimetrin päästä testasta. En mä tiedä. Vittu kertoo. Nyt oli vielä huonompi strategia, kun olisit oikein nähnyt sen tänne alas odottaa. Ai niin, tossa oli toi. Toi silmäilijä. Älä tapa ketään! Mä ette tänne mitään. Kuulosti siltä, että joku olisi tappanut jonkun. Mäkin kuulee joku miekka. Joo. Mä oon nokkaa näitä. Miks se veti miekan? Kai se on mieka. Oo, mulla on vitu plus teltti, kun tää on vitu darkare. Voi vittu, toi melkein näki sut. Mä tuun venää, toi menee pois. Oho. Mä en sitä annu viimeks mennä. Ei tossa yläpuolet.
vittu tos oli tuli jäävä? Aisi boy. Tuohon ei voi jäädä roikkoon. Säkään täältä. Ei toi näy sun. Oh! Ah! Jääkö oikeesti sinne alas? Vittu Kerttu. Mitä? Sut nähtiin. Mä oot sä yksi jäittänyt. Minä! Voi vittua! Mä hyppäsin tossa samaan aikaan kuin Keko. Se mun mielestä minä ollut. Mä sanoin, että me ollaan tätä tulla, että se on pitu pitkä. Kuka ei tehnytkään tolleen mitään tuon toisen tyypin. Mä luulen, että joku oli mennyt niinku nukuttaa tuon toisen tyypin, niinku me laitin tässä joku 4 kertaa putkeen. Mut kukaan ei mennytkään. Mä ajattelin, että sit pääsee sitä toista reittiä silleen, ettei tarvi nukuttaa, niin ihan sama. Ihan sama. Päästään koko ajan vähemmän ja vähemmän tästä. Katsotaan, pääseekö tästä? Ei pääse. Jep, ei pääse. Ei sit päässy, sit pitää mennä tos vähän oikealta tai sit vasemmalta, ainakaan keskeltä tässä. Sit keskeltä vittu pääs. No mä ajattelin, se riittää, se ihan riittää. Miksi sä menit keskeltä? Mittaa se kautta, että pysyä kaikki vittuaan seisomassa täällä vittu. Vittu mä hyppäsin sieltä tosta vitu korkeasta talosta. Niinku tuo tästä tuo seuraavalle talolle. Ei päässy ihan. Sale ei koskaan kertoa niin vitu vähän stelttiin. Ai niin. Vittu, me jään tänne. Oi vittu, miksi tää ei nokannu sitä? Mä painan sitä nappia, mitä ei tapahdu. Sehän tulee se juttu. Sitten painaa sitä nappia. Sitten ei vaan tee mitään. Liika laki tai jotain. Ja nyt jokainen meistä on pilannut tai yhden kerran paitsi kertoo 2 kertaa. Mä en pilannut tää vittu aikaa, mitä vittu? Se miksi sä hyppäsit suoraan. Aa, okei. Okay. No se oli vaan testausjuttu.
No nyt tää on vitu alertis nyt tää. Miks ne on alertis? Miks tää on tappanu näit ketään täältä? Menettänyt, kun tää oli alle, nää oli alertis tää kaikki nää avaa. No mä tapoisin yhden tyyppisin kaikkien edes, mut... Miks sä tapoit sen? Tappan. Voi vittu! Nukutin sen pysyvästi. Voi vittu! Tässä pelissä. Ja se kuollu siihen. Se on nukku. Ne ei ole kertaakaan ollut alertit tosta säännöstä. Hei! Tätä salensa tarvis tappaa. Ei niin, musta tuntuu, että sun tappaa vaan toi yksi silmä. Tää silmäilijä pitää tappaa, ja sit se ehkä se pitkään saa, kenen tänne saa. Nyt tästä pääsee. Ja nyt tarvii tappaa seuraava kerran tuolla taloon joku vaan. Pääsis siljentää. Joku nähtiin. Mitä se heitti? Kekko! Mä olin liikas! Se heitti sua, koska mua se käänti suhun. Mutta ei se mua nähnyt. Se näki jonkun toastina taas. Kun mä sit tekee, ja sit se näkee mua vähän. Ei mä edes tullu sinne, mä jäin tonne taakse. Koska mua ei nähnyt, mä olin talolla. Ei kun se hyppy ennen sitä, kun te menette siihen katolle. Kun se näkee mut, kun me ekana, niin se näkee musta vähän. Ja sitä kun se näkee, ohan mä tipuin mapin läpi. Alko mä tipu tää loputtomasti. Jossain vaiheessa palaa. Päät. Miksi Kerttu? Kerttu! Voi vittu Kerttu! Ei se mennyt vielä. No ei niin, nyt se on alertti, se mä en pääse enää tonne ilman, se näkee. Voi venää hetken. Lähetään toiseen suuntaan, nyt pitää vittu. Mä improvisoin. Oo, tää on aika hyvä reitti. Oo, ei ookaan. Ne just jätkii. Mä jään. No nyt mä oon tässä samassa tässä vitu kohtaamassa, mä olin tullut. Se on kun menee tossa narus tonne, se näkee tähän narulle. Menes mennyt siihen viimeksi. Paitsi nyt ei kyllä kukaan enää mihinkään. Mä näin et sä olit siinä, että olit täällä takana, mä näin et tolle. Mukaan nyt sen, nyt ei ainakaan näet ketään. Mä en edes oo siellä. Ei se edes näe tänne asti. Mä jäin tänne, minne mä aikaisemminkin jäin. Eri kohtas tää tuli yks tyyppi nyt. Vähän aikaisemmin siihen. Tää tulee kyllä, tulee. Täällä oli parempi reitti. Joku punaisen siellä. Vittu mä eikö tehdä vittu mitä joku menkää vittu. Vittu mä katon jotain vittu paskaa YouTube video sillä aikaa vittu satana vittu menkää perseilee. Nope. I checked. It's electric type. How did you hit my ground type with an electric type move? Okay, I'll admit it. I hacked because you were winning. Bro, stop trolling. You would never hack. I'm ashamed to admit it, but yes. Sad. Got you, Pepe. Se ei pari päivää sitten. Got you, Pepe. Mikä se on? Vastaa. Aa. Paskaa. Toastino. Venäläinen pasta. Joku erilainen pasta, semmonen juusto, tiedä. Semmonen juustonen pasta, missä ei oikein oo mitään. Mä en tiedä, onko siinä jotain oliiviöljyä. Juustopasta. Tai...
Sitten mä taas sitten vetää vedä, ei niin saa. Jos sinä joku detektoitiin. Kukaan muuta ei voi detektoida. Kaikki me ollaan täällä alussa. Toi alussa oleva tyyppi, se ruuta toi tää. Sitten sitä kliikon, niin se detektoi teet. Onko mä liikun tää vitusti? Oho, täällä on tämmöstä pusikkoa, se ei voi enää löytää meitä. Mitä vittu toi yhtäkkiä, toi ei koskaan aikaisemmin kääntynyt, nyt se kääntyy. Mitä jos jokainen kokeilee yksi kerrallaan? Kerto sun vuoro. Okei. Kerto menee niin vitu pitkään, kun se ei tiedä, missä menee. Mutta menee vitu lyhyen aikaa, kun se detektoidaan vitu heti. Sä hyppäsit tuon mapista ulos jo. Ei kun mä en osaa, tiiätsä, nokauttaa näitä, niin se tulee olemaan se mun ongelma tässä mahdollisesti. Okay, that was good. Got you, Pepe. Oh no. Bye-bye. Did I just win against Tempest's team? Hello there. Dang. Can I battle you with legendaries? I'm not a legend spammer, but I wanna see if you can really fight legends with that team. Good game, by the way. Good game. So, I made this team in like 5 minutes, but sure, I guess. Don't be surprised if it loses. Hee hee. I'm not like the legend spammers. I'm good without legends, but imagine me with them. Good luck. Have fun. Siinä on selvinnyt sitä ei saanut nukauttaa ton edes. Just kun mä sanoin, että niin tosta ihan selvinnyt pidempään, mitä mä luulen. Sitä ei saanut, mä en tiennyt, että tota ei voinut nukuttaa tossa edes. Onko kekko sä voit mennä? Aika se on sun vuoro. Mulla oli noin tranquilizing needles, ei voi vittu, mä muuten käytin kaikki. No ne saa takas kun feilaa. Saa vai? No niinpä saakin. No, sitten mitä? Näitä nyt puskaa pilaa. Mä ei ainakaan voida syyttää. Mä jäädä seuraavassa kohtaa kyllä jumppiin. Tää Ghost Dash on oikeesti hyvä. Suosittelen tää Ghost Dash, kun se on vissiin bugille spesittää jotain. Koska mä jokainen dash on. Vittu perse. Tää kohta on vähän outo. Tää tyyppi ei saa nukuttaa. Mä ymmärsin nyt oikein. Pitää mennä jotenkin tälleen. Mäkin tässä pelissä on pistys saa lapsi, et miten niitä vaan nukuttaa. Mitä? Nukuttaa joku lapsi. Hakkaa vaan sen pää johonkin kaiteeseen.
nukkumaan menoa eikä... Oh god. Kukaan nähny mua? Mä oon täällä vittu saatana. Vittu haista vittu pillu. Mä olin jo tuolla! Ok, no niin. Saatana, kun kaiken halukaan yrittää vittu. Yrittäkö et saa. Have fun. You gotta be joking. Sepä vaan parkkouraile täällä yksinä. I wasn't joking about hacking, by the way. Run away. You're telling the truth, Tempsis. Tell me, yes. Why hack against me? I'm a fan girl. Parkkikoura. On mun vitu advanced tekniikka. Oikeesti uusi mekaniikka. Kyllä mä kehitin. Liikut se kyykyssä. Tää sijaa, et sä kävelet. Tuolle et pysty hyppää katolle tommoset. Super. Käytät se sun Shadow Leap. Joo, sillä on vitu special hetkellä. Oli silloin, kun siihen tulee se merkki. Jep, just silloin. Kun normistiessa on semmoisessa setissä kiinni, niin sitä ei voi käyttää ennen kuin... Mitä toi on? Oi oi oi! Mä olin vitulia speedrana. Oi oi. Otetaan nyt ihan rauhassa. That move does not hit ground types. Is my pari nukuttavaa tälle. Vittu, siinä oli jäpä sen edes. Alkoi joku, saatiin nähdä. Saatiin nähdä. Mä feilan tätä, vaikka se näki, kun mä nukutin se edes. Okei. Koska ne ei nähnyt mua. No mut mäkin olin silleen niinku toisella puolella vittu seinää. Siinä oli, se oli äijä oli ikkuna edes. Ja sitten toinen äijä katsoi siitä ikkunasta läpi. Aika moista. Koska mulla on toi steltti niin huono. En mä vittu tiedä. Kepist. It's no use! Older town roar. Bro, this Pokemon is not fair. I need to use more Regieleki. It's not really that good, trust me. Grass resists, two ground types, etc. But that is why you have Victini and Heatran. It's a strategy and I'm gonna crazy see frog. It. Good game. Good game, but I think I sweeped you without the thunder wave. Well, that is definitely why I used thunder wave. Kingis frog. Kingis frog. Kingis gone. Alko toi vaan kiipes tuolta vittu parkourasista vitusta mun päälle. Aika sairasta. Vittu. Alko kertoo aina mennä. Tässä menee ihan vittu kaavaa. Menee vittu pitkään. Mun puhestiko säkin vittu kerran. Voi jätä alas vittu taakse. Säätänä perseelle vittu. Lähden lomalle. Oho, mun tyyppi spavnas pari metriä oikealle. Out of nowhere. Toivottavasti tota ei tapahdu enää.
Division 49 nimellä menee 49 yritystä. Mä toin melkein kuuli, mut... Menee 49 minuuttia. Mä menen yli 49 minuuttia. 49 puolta elämää. Miten mä oon kuullut tänään? Joo, en tosiaan. Kertaista ei tota ittu. Vittu. Liian korkea ääö. Voi vittu, toi paska oli persees. Mitä? Tuliko se ulos sieltä? Se näki mut. Sitä ei laskettu. Koska mä tranquilizersin sen sillä hetkellä, kun se ampui mua tulipalloon. Okei. Okay. Good to know. Eli sillä hetkellä, jos ne näkee sut, niin sä voit vielä ampua ton tranquilizeri, ja sit se ei lasketa näkemiseks. Which is nice. Miten vitus mun pitää täst mennä? Vittu, mun pitää mennä. On. Iso raha. En edelläkään oikein oon nyt ihan varma, että mihin vittuun mun pitäis mennä. Mut! Tässä ei oo vieläkään tätä paskaa. Nice. Kunno häkki. Tää kunno häkki, ku tota tranquilizaa noin sillä hetkellä, kun se, kun ne näkee sit. Voinko mä nokauttaa molemmat samaan aikaan? Ei varmaan. Se Shadow Beast tulee nokkaa. Tai Shadow kaveri. Ai tulee vai? En mä tiedä tulee. Tuskin. Mä en ota riskejä. Ehkä joku knockout skilli. Sittenkin se. Mitä mä pääsen tästä, kun toi vitu paska on tossa paikallaan? Tuo vaan nää kaikki vitu murha, vitu genocide skillit. Nyt mä kusen. Perseet. En kusekaan. Mä näin jo ton questmarki. That's nice. Oi jukran pujut! Täällä on vitusti jengi, mitä vitusta et kuuluu päästä? Apua.
Ja sit vielä yksi kerros ylöspäin. Ja sit me ollaan voiton puolella. Tulee ihan paskahousuu tästä. Ei se olekaan yksi kerros, se on ehkä useampi. Hittu. Oh god. Musta tuntuu, että mä valitsin ihan vitusti vaikeamman reitin kuin olisi tarvinnut. Mut. Ei tää mitään. Mä nokauttasin mun ensimmäisen tyypin. Tää ei ollut muuten tarpeeksi vaikeet, niin voidaan vaikeuttaa. Ei, löysin kans tällaisen kultaisen paskan. Mä pääsin tän. Okei. Okay. Olkaa hyvä. Mä voin tehdä tämän portaalin tänne alkuun. Miten se auttaa mua? Katsotaanko mä sinne tekee portaali? Ei. Mä sinne feilaan tässä matkoon. Siis on vaan... Ja siellä on lähempäni joku exitti. Pitääks täs vieläkin mukaan olla, ettei saa paljastautua? Joo, ei. Siellä sun lähellä on joku exitti. Tai no lähellä ja lähellä. Niin kuin sillä puolella mappi. Lähellä on tossa Joo. Vittuu, kaikki tranquilizer-paskat on käytetty. Okei, pystynkö mä oppaa tästä ilman, että mut kuullaan? Kukaan ei nähnyt mua. Se heittää tulipalloa, mutta se ei nähny mua, se on oranssilla, se... Lopetan nyt niitten heittelyyn. Se vaan heittelee tulipalloja tohon sen omaan nurkkaansa. Ja se lopetti. Mä pääsen ehkä tästä jonnekin. Pääsen täältä. Joo, täältä pääsen. Ei mitään hätiä. Vittu, että oli kyllä. Noniin. Jes. Aika helppo. En edes tehty mitään. Viis 5/7 collectibles found.